Päivää. Kyllä nyt näkee. Laitoin sen 50-wattisen lampun, nyt on 20-wattisen tilalle. Eli tämän lampun tilalle. Tämä on vielä kunnossa oleva lamppu, ihme kyllä. Melkein jo 2-3 tuntia palannutkin. Tässä oli se rikkeen lamppu, millä se on heittäjä varista, mutta sitä mä en tiedä sitten osuusko sillä. Kyllä nyt tuo on suuri ero kyllä tuolla 20 wattin lampulla ja 50 wattin lampulla, kun kyllä nyt näkee fiilata moottorisahan ja vie sen ketjunkin. Niin meinaa, jos haluaa moottorisahaa fiilata. Niin kyllä näkee. Ja ketjunkin näkee fiilata. Mun oli täällä ennempääni, oli tuo 2500 wattia valotehoa silloin, kun mä tein 100 millin tarkkoa hommaa täällä aikoinaan. Oli 5 noita 500 wattin halogeenivaloja. Taka kyllä niitä vieläkin tuossa. Tuolla oli ja sitten niin 2 mä oon vienyt pois. Mutta tää oli pelkästään 500 wattista halogeenilamppu, eli 2,5 kilowattia per tunti. Vei pelkkä valaistus. Joo, ja sitten nohon mä vahetin. Nuo LED-lamput, ne on 8,5 wattiset. Että semmoista peliä. Eipä tässä nyt muuta sitten tällä kertaa. Tää oli tämmönen lyhkäinen pläjäys, että kyllä valoa nyt piisaa ainakin. Toistaiseksi. Moikka!